era normal, normal de operar, está sempre a ser mesmo. Vá, mas não é normal de operar. Kuukin tosiaan, että täällä on aika tyhjänä nää leluja tai ne on niin kovassa kulutuksessa ja käytössä, että kun lapsia tulee ja sit kun niitä pitää niin kuitenkin huolehtia ja pestä, niin ei voida olla niin vaan seurata seuraavalle lapselle käyttöön, niin, niin tota, ne on kyllä tosi tärkeitä, että niitä kuuluu, ne on semmoista kulutustavaraa. No kyllä oli kyllä mukava lahjoituskohde, kun ne olisi keksinyt. Mutta siis tosi hieno asia, että voitte olla ylpeitä itsestäni, mutta kuka idean on sitten keksinytkään, niin tosi hieno idea, että olette olleet tota. Ei välttämättä ihan teidän ikäisille ensimmäiseksi tule nämä tämmöiset asiat mieleen. Joo, suurin kunnia menee jätkille. Miten tarvitsetko näitä kuitteja? No niin, selvä. Joo, no niin. Tarvitsette itse niitä omaa kirjaa. Me olettiin varoa, että kukaan kun ei tiedä, mikä on esitys. Joo, ei ne saa mitään. Joo, mä oon koulua, kun hän pitää tietää. Joo. No varmaan ihan hyvä jäädä sinne. Mukana ei ole paamassa. No niin, okei. Okay. Ja toimitetaan ne sitten osastoille. Että jos...